Moi. No, mä oon ollut aika monessa videossa ja tälleen. Ja mm, mä tulin kertoa, että mä en ole pitkä aikaa tehnyt mitään videoa. Niin, että no, mm, no kuitenkin mulla on MSP-tyyppi, eli Movistar Planet-tyyppi. Ja sen nimi on Roosukka 7. No, mun tyypin nimi siis on jo Roosukka 7. Ja mulla on kyllä aika paljon tyyppejä, mutta mä yleensä käytän sitä tyyppiä. Ja, niin, ja mä en yleensä, mä en ole lähtenyt minnekään pois. Ja tälleen, ja mä oon vaihdellut vähän petsejä. Että mä en ole sen takia varmaan, mä en ole pystynyt jatkamaan sitä sarjaa, mikä mulla on jäänyt kesken, mutta mä yritän. Mut sit jos niinku siinä esim. Illudion, siis siinä yhdessä sarjassa tai siinä Petsi-jutussa, niin jos siinä ei näy niitä samoja ukkeleita, jos mä aloitan tai jatkan sitä jossain vaiheessa, niin jos siinä ei ole niitä samoja tyyppejä kuin viimeksi, niin älkää ihmetelkö, kun mä oon ehkä vaihtanut niitä pois. Ja tälleen. Ja mä tällä kertaa otin vanhan tuttavan mukaan. No, ei se nyt mikään vanha oo, mutta sanoisinko mun kaverin. Totta kai se on mun kaveri, mutta unohtakaa. Ja tuut Ja tässä mä oon. Mä tykkään sanoa sitä Malja Halena. Älkää ihmetelkö. Mä otin sen yhdessä sarjasta. Se on mun lemparisarja. Niin munkin. Tää on ihkupetsi. Oikeesti. Mä oon tällainen. Joo. Ei mikään paras alustakaan. Mutta ihan ok. Ja tälleen. Jos te haluatte kuulla yhden hyvän biisin, tai no mä pistän sen hyvän biisin, niin mä teen sen. Pistän sen kohta, mutta jos te haluatte, että mä teen jotain vaikka kauhuvideon, ja vaikka että mä kerron tarinan tai ihan mitä vaan te haluattekaan, niin kommentoikaa alas. Mutta mä lupaan, että mä vastaan niihin. Mä en ehkä vastaa niihin, en mä tiedä, mutta mä voin kyllä tehdä niitä. Ja tälleen. Mäkin voin olla jossain videoissa. Jep, niin voi. Mut joo, se musiikkipari. Mutta se mä menen pistää sen. Ja se alkaa. Ootas hetki, vaan unohtuu äänet. Muistakaa kommata. Mä tykkään niin tekee videoita, mut kun mä en aina kerkee. Mulla on muut kielemet kellamassa. On suurempaa. En odottanut kuin huomiseen. Sanoin sua mä tarvitsen. Löysin viereltä rakkauden. Mitä tästä lähtee? No, moikka. No, tää varmaan sitten on kohta tässä, että muistakaa tyyppi Roosukka 7. Tossa on se tyyppi. Se Movistar Planet-tyyppi. Sellaisena mä en kerrokaan, ettei kukaan häkkää mua. Älkää ihmetelkö, toi on sitten ärrätää, koska mulla on aika huono käsiala. Kaikki semmoista koulusta kuin minä tietää sen, paitsi ei ehkä ihan kaikki. Jotkut. Esim. Mun luokkalaiset tietää. Niin. Muistakaa pyytää kamuuks. Sori, besut on varattu, mutta
Niin. Mä en aio lopettaa sitä parrasta kaveria, mutta tila loppuu, eli moikka!